tulee se siellä. Siellä tulee semmosia jänniä hyppyjä Eivalla monesti tällä hetkellä. Siesti, että Helpon maastokokeesta on suorittanut. Anteeksi, kolme estettä. Sano, jos se Salla tulee, niin mä... Eva, siellä on Princess Sparkle ja este numero nelonenkin näytti... Hyvä Eva! ...näytti sujuvan puhtaasti ja vauhdikkaasti. Hylätty Salla. Salla hylätty. Kuuluu, että ratsastaja joku on hylätty. Ei se voi olla kuin Salla. Nyt jos pääsevät maaliin, niin menivät ainakin tuosta ohi. Tulee tuhan virhepiste. Ja Korvini kantautui tietoesteelle numero 11, päättyi Sallan. No, ne paska housuun tyttöllä tuolla. Oho, eli Salla putosi hevosen selästä ja näin valitettavasti ratsukon suoritus jouduttiin hylkäämään.